Moro, täällä Aapeli. Ja Arveli. Täällä taas vauhdissa jälleen. Viime videossa esiteltiin herneaseita ja nyt ajateltiin Nerf-aseita esitellä. Juu, tästä se lähtee. Let's go. Tässä eka ase. Tää ei oo Nerfi, mutta on semmoinen Nerfin tapane. Ja ampuu Nerf-panoksia. Noniin Arveli, näytäs miten siellä ammutaan. Näytä lataus. Noin ja tuli. Ammuppa muutama lisää. Ammu kaikki. Hyvä, se oli siinä. Noniin, sitten seuraava ase olisi tämmönen pieni, mutta sitäkin ärhäkämpi. Ampuu lujaa. Näytetään esimerkki. Noin, se ampuu lujaa. Sitten ammu se. Näytä lataus. No niin, tulta. Noin. Sitten paras ase, toimii pattereilla, ampuu sarjatulta. Arveli, näytäpä mitä se ampuu. No niin, ei muuta kuin let's go. Tulta. Noin. Siinä oli se lipas. Sinne mahtuu 6-8 panosta, riippuu vähän miten hyvin laittaa. Näytäs vielä tähän näin. Näin. Pitää tämmöstä kivaa ääntä. Sitten seuraavaan aseeseen. Täällä onkin Nerf-panoksia ja lattia täynnä, mutta ei se mitään. Sitten seuraavana ainut haulikko. Tää ei kanssa ole Nerf, mutta ampuu Nerf-panoksia. Arveli, näytäpä miten se tuli. Ja tulta. No, se ampuu yhden panoksen kerrallaan, sitten näytä lataus. Tuolla on säiliöitä. Sitten toi pitää avata tosta napista. No, siellä lentää vanhat pihalle. Sitten sinne laitetaan uudet. Ja sitten tulta. Noin. Joskus se ampuu myös 2 kerralla. Sitten seuraavaan aseeseen. Sitten tässä seuraava ase. Tää on Nerf, mutta meillä on ihan varmoin saako tätä Suomesta, koska me ostettiin tää itse Saksasta. Arveli, näytäs miten tää toimii. Siihen menee 2 panosta, mutta se ampuu yhden kerran. Noin. Selkeä käyttöinen ase. Noin. Sitten seuraavaan aseeseen. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänäkään. No ihan sama. Menee senät sakaisin. Mutta perusaseet toimii hyvin. Ei muuta kuin otetaan molemmat. Ota sä Arveli, niin mä otan tän. Ja ei muuta kuin tulta. No. Niin, ja toisessa on sitten tähtäintä ja toisessa on pattereita. Niin, näihin saa laaseritähtäin, mutta toisesta on loppunut patterit. Siellä näkyy se laaseri. Tossa noin, tulta. Aika tarkasti siihen myös laaseri. Joo, mutta sitten me esitellään vielä kaikki aseet yhdessä kuvassa. Noniin. Noin. Siinä sitten olisi kaikki. Eli niitä YKK, VQ, 7. 6 erilaista asetta, kun yhtä on 2. Sitten Arveli ja Aapeli kiittävät. Tää video olisi tässä. Mutta tulee vielä lähiaikoina Nerf sotavideo. Sois, moro! Moro!